Shalom uvraha, hyvät tämän kanavan seuraajat. Olen täällä kauniissa, luonnon kauniissa Hupeelissa, jossa on viimekin kesänä ja monena kesänä ja myöskin talvella välillä ollut tämmöisiä hengellisiä tilaisuuksia. Ja taas ensi kesänä, jos Herra suo, niin meillä varmaan tulee olemaan moniakin Israel ja muita tämmöisiä hengellisiä tilaisuuksia täällä Hupeelissa. Tätä Hupeelin on perustanut noin 6 vuotta sitten. Eino Räsänen on ollut siinä, sanotaanko, keskeinen vaikuttaja. Ja tämä paikka on siis avoin kaikille näille kristillisille eri järjestöille ja toimijoille. Täällä on kaikki perustarpeet olemassa. Tuossa on takana näkyy se hieno kokoontumistila, jossa sitten pidetään tärkeä tämmöisiä jumalanpalveluksia, kokouksia. Se on entinen talli, joka on sitten kunnostettu noin hienoksi paikaksi. Tässä missä minä puhun ja jossa tuo taustalla on päärakennus ja täällä on ruokailutilat ja majoitustilaa ja jopa uima-allas ja pari saunaakin on ja takkahuonetta ja kaikkea sellaista, mitä nyt yleensä voi tarvita tämmöisessä paikassa. Ja sitten tästä eteenpäin tuossa on tuommoisessa puoliympyrässä on näitä majoitustiloja iso joukko. Eli miettikää, pankaa sinne mieleen, kun tämä korona-aikakin varmasti jossakin vaiheessa antaa entistä enemmän mahdollisuutta kokoontua. Ja ennen kaikkea tämä on semmoinen paikka, jonne voi tulla rauhoittumaan ja hiljentymään, vähän niin kuin retriittitapainen. Ja ajatelkaa sitä, että miten helposti käy meille niin, että me jäämme kiireeseen kiinni. Ja kaikki meidän aika menee tämmöisten perusasioiden ympärillä pyörimiseen, telkkarin katsomiseen ja muuhun. Tämmöisessä paikassa täällä on kirjastoa, hengellistä kirjastoa, kaikkea. Täällä voisi keskittyä ja rauhoittua Jumalan sanan äärelle. Ja ystävät, miettikää tosiaan sitä ja seuratkaa tätä Hupeelin, sehän oli Hengen voima on tämä yhdistys, joka tätä ylläpitää. Ja sieltä heidän kotisivultaan näette eri tilaisuuksia. Ja ottakaa rohkeasti yhteyttä sinne Hengen voimaan, jos haluatte täällä tilaisuuksia järjestää. Ainakin Israelin ystävät varmaan tulee taas järjestämään. Ja nyt sitten tämä Eino Räsänen, joka tätä Hengen voimaa yhdistystä johtaa, ja tätä paikkaa on, tämä on niin kuin hänen, sanotaanko, luomuksensa tietyllä lailla. Ja hänellä on nyt aina uusia ajatuksia ja ideoita. Ja nyt seuraavaksi Eino Räsänen kertomaan hänen viimeaikaisesta ajatuksesta, joka on noussut rukouksen ja tämmöisen miettimisen ja ikään kuin johdatuksen kautta hänen mieleensä. Eli päästä nyt Eino Räsänen kertomaan tästä tämmöisestä mahdollisuudesta ja suunnitelmasta, jossa tekin kaikki voitte olla mukana mahdollisuuksien mukaan, tulla ja toteuttaa sitä, mitä Eino tuossa haaveilee, että voitaisiin täällä tehdä. No nyt Eino, ole hyvä, tulepas tänne. No niin, hyvää päivää kaikille ja talvi on kovaa, mutta meidän sisimämmehän on lämmin, kun saamme oikealla tavalla asennoitua ja ajatella tulevaisuutta. Olen Hengenvoimaa ry:n perustajia ja tämän Hupeeli-nimisen paikan 6 vuotta sitten hankkinut. Ja täällä tehdään tätä yhteiskristillistä työtä. Ja pidetään eri tilaisuuksia, niin kuin Ilkka tuossa mainitsi, mutta meillä on täällä myöskin niin kuin muissakin matkailupaikoissa on paljon sellaista tyhjää tilaa ja mahdollisuutta monenlaiseen toimintaan. Ja on herännyt ajatus, että tehtäisiin tänne pikkuhiljaa tällainen kristittyjen yhteinen koti, jos näin sanoisin. Ja täällä meillä on parikymmentä huonetta, että sinä, joka koet elämän tilanteessasi olevasi yksin tai haluat muuten vaihtelua elämää, niin täällä on mahdollisuus tulla mukaan asumaan ja hoitaa näitä omassa huoneessa, jossa on suihkut,
WC:t ja tietysti on mikrot ja jääkaapit, niin toimittaa näitä arkipäivän askareita, mutta myöskin sitten osallistua täällä. Järjestetään yhteistä lounastilaisuutta tänne pääpaikkaan, jossa on sitten kaksi saunaa, niin kuin Ilkka mainitsi, ja tuommoinen uima-allaskin. Sitten nämä kokoustilat tuolla takana näkyvässä hevostallissa. Ja tällä tavalla voisimme yhdessä rakentua ja toinen toistamme oppia ottaen ja jokapäiväisen arkielämän keskelläkin toteuttaa niitä lähimmäisen rakkauden tekoja ja kokea sitten yhteyttä niin, että Pyhä Henki saa rakentaa meitä, vahvistaa meitä yhdessä. Ei ole kysymys siitä, että oletko minkä ikäinen tai oletko nainen tai mies, mutta jos koet jotakin, että elämässäsi olisi sellaista mahdollisuutta lähteä, niin ota minuun yhteyttä. Ja minä luen tässä tämänkin puhelinnumero, voi olla, että sinne ennätä sitä ylös laittaa, mutta suora numero minulle on 0500 671 898. Ja sähköposti on tuo nettisivullakin näkyvä eirasanen@gmail.com. Ja tässä on tarkempi erittely sitten meidän tällä Hengenvoimaa ry nettisivuilla, että voit sieltä sitten lukea sitä tarkemmin, mitä me on tänne ajateltu. Ja tätä yhteistyötä eri kirkkokuntien, järjestöjen kesken ylläpidämme, ja nytkin meillä on täällä Tuusniemellä kesäkuun toisella viikonloppuna tämä kristittyjen yhteiset kesäjuhlat, että siinäkin tarvitaan käsiä ja ennen kaikkea alttiutta Jumalan valtakunnan työhön. Kiitoksia sinulle.